ensimmäinen tapahtuu sitten tytön pakkaan ja parhaiten tulee ensimmäiset 10 metrit kamerahaverinen tuosta keskeltä. Haverinen tulee hienosti ja kukilla siinä vieressä. Ja Henna Kokkonen kolmas. Annika Haverinen voittaa, Miina tuu. Ja näin ne naiset ensimmäisellä matkaan. Tasaisesti mennään tuolta ensimmäistä kaaretta. Sen jälkeen nämä aloittavat sisäradalta Mari Heinonen ja Katriina Autti kirinsä. Mari Heinonen johtaa, kun mennään tuolta takasuoraan. Autti toisena. Kolmantena Emma Karjalainen, neljäntenä Venla Reponen. Takakaarteessa Mukarihäkin takana Mari Heinonen on ottanut selvän johdon. Toisena Katriina Autti Kujensuojärven Aurasta ja kolmantena on Emma Karjalainen, neljäntenä Venla Reponen. Ja kuullaan etupuolelle Mari Heinonen näitä parhaita. Viimeinen aika ja sen jälkeen sitten Silja maaliin. Toiseksi tulee Katriina Autti ja kolmanneksi Venla Reponen.